Sitran kestävän elämäntavan motivaatioprofiilit on selvitys, jossa on kartoitettu suomalaisten kulutuksen motivaatiotekijöitä. Eli ei niinkään ole kysytty, että miksi kuluttaisit kestävästi, vaan ihan ylipäänsä kulutuksen ja elämäntyylin motivaatiotekijöitä ja sillä silmällä sitten, että näillä motivaatiotekijöillä voitaisiin markkinoida ja tehdä kestävistä elämäntavoista houkuttelevampia. Suomalaisia kestävän kuluttamiseen motivoi erilaiset tekijät. Osa meistä voi olla arjen sujuvuuden helpottaminen, ajansäästö, voi olla rahansäästö on myös siellä, mitä voi käyttää hyväkseen. Osa meistä ei halua kuulla ympäristöystävällisyydestä tai hiilineutraaliudesta mitään, että silloin kannattaa ehkä käyttää enemmän tämmöistä, että se vaan on tyhmää heittää resursseja hukkaan. Sitten myös perhe ja perheen merkitys on meille tosi tärkeä, eli jos kuluttaminen tuo iloa esimerkiksi perheelle, niin se voi olla semmoinen motivaatiotekijä, joka on hyvinkin tärkeä. Ja sitten osalle meistä on hyvinvointi ja hyvinvoinnin ja luonnon erityisesti semmoinen yhdistelmä, että me ollaan huomattu, että se niin kuin motivoi meitä. Profiileista on tunnistettu hyvinkin erilaisia ryhmiä, eli siellä on tietysti tämmöinen tinkimätön arkivihreä, joka on erittäin motivoitunut tekemään kulutuspäätöksiä erityisesti ekologisuuden ja ympäristöystävällisyyden nimissä. Mutta sitten sieltä löytyy paljon muitakin, eli Suomessa suurin ryhmä on niin sanottu tämmöinen iloisen arjen pyörittäjät, joilla monesti on kyse lapsiperheistä, aika kiireinen arki, niin heille motivaatiotekijänä arjen sujuvuus ja ajan säästö ja pienien ilojen tuonti ovat tärkeitä motivaatiotekijöitä. Mutta sitten siellä on jännä myös niin, että kuten sanottu, arkivihreälle kestävä kuluttaminen tulee hyvinkin motivoituneena, mutta osalle porukasta se voi tulla myös ihan sivutuotteena. Esimerkiksi säästäväinen suunnittelija, joka tykkää vähän niin kuin excelöidä sitä arkeaan ja se tuo turvaa tämmöinen minimalistinen elämäntyyli, joka johtaa siihen, että kuluttaa myös melko vähän. Niin silloin se kuluttaminen on aika ekologista ja kestävää. No, yritys voi hyödyntää motivaatioprofiileita oikeastaan, mulla tulee nyt mieleen parikin erilaista tapaa. Eli jos on sellainen yritys, joka erityisesti myy tuotteita, jotka ovat kestäviä tai palveluita, jotka ovat kestäviä, niin he voivat vähän katsoa, että kenelle he tällä hetkellä myyvät ja markkinoivat tuotteitaan. Ja monesti, jos mennään kestävyys edellä, niin se on hyvinkin ne arkivihreät, sellaiset, jotka jo ovat motivoituneet ekologisesta elämäntavasta. Mutta näillä motivaatioprofiileilla voisi katsoa, että saisiko sieltä asiakaskuntaa laajennettua niin, että jollain muilla erilaisilla motivaatiotekijöillä, eikä niinkään välttämättä sillä pelkästään kestävyydellä, voisi niin kuin laajentaa muihinkin motivaatioprofiileihin asiakaskuntaansa. Ja sitten toinen tietysti on, että ollaan sellaisessa maailmantilanteessa, että kaikki yritykset pitäisi oikeastaan lähteä ohjaamaan hiukan sitä asiakaskuntansa kuluttamista sinne kestävämpään suuntaan. Ja silloin voidaan katsoa, että tämä on meidän asiakaskunta, ne osallistuu näihin motivaatioprofiileihin pääosin ja millä tavalla sitä kestävyyttä sitten voitaisiin lisätä siinä omassa viestinnässä ja markkinoinnissa, koska se ei välttämättä ole se, että hoetaan sitä kestävyyttä ja ekologisuutta. Lisäksi yritykset voi hyödyntää motivaatioprofiileita niin, että he ajattelevat ei pelkästään ulkoisesti, mutta myös sisäisesti omassa henkilöstössään, koska sieltä löytyy varmasti ne samat motivaatioprofiilit. Ja miettiä siellä, että miten kestävyys yrityksen sisäisissä toiminnoissa etenee ja miten se otetaan kaikista luontevammin mukaan sinne myös tuote- ja palvelukehitykseen niin, että henkilöstö on sitoutunut ja saadaan myös se asiakaskunta mukaan siihen toimintaan.